alkaa kurkuilla olla kanssa viimeiset hetket käsillä, mutta kyllä täällä vielä uutta kasvua löytyy. Uudet kasvut kannattaa nostaa tänne ylös mahdollisimman korkealle, jotta ne vielä saisi vähän aurinkoa. Ja pistetään tuosta vaikka vähän kärhellä kiinni tuohon keppiin, niin kukka pääsee siitä vielä kukkimaan ja kenties tämä viimeinen kurkku täältä vielä kypsyisi. Muuten kurkkujen kanssa niin kyllä kausi alkaa olla lopussa ja piekkoin kurkut poistetaan maasta kanssa.